Na na la na Puori kuldalekkit. Mun ammalla Helena Bosanget ja mun län saami varekka täviri musea joodehäkki ja podcast raittu puhtaalekki. Otnemi muistelit saami varekka täviri historia pitää. Tämä muistelan vuos fakta tietoi saami varekka täviri asahäme pitää. Ja te län täällä musealla ne kuolis. Olko musea sieltä sakki tuolla? Aada outni. Vai joo, lavuovas tappi chokkallat ja teikkee muu luusapuhtaa kuessi. Lämpoutin Oswald Guttorma killa tuojar ja killa kuhkaparaka. Saamme voida ehkä täviriin muistelit. Historia pidä muutsit siellä muuttui saamme historias. Ja täältä chokkan pienkalte. Tappi lavni kuedis vuovas. Ohtsut oli jälte. Tällaista äänä spadalautin kohti. Tämä pitää tii kuldalekkit, jos hälikkiet äänet, te sä et pöhtyt. Vaan tiedui, jos viitna pöhtytä pää. Min olokomuseas, missä digitaala ofelas vappus taas lä Oulu, milläkin teos tiedot, maittei videot ja filmat, kuadi rahkaatamis, kuahtelin sen kiuvun, otsin plotsuoti katseli luvus. Mutta täältä faktatiedot. Sami var ehkä täveri pizza. Jag gick ofta på tjöde kolmalla jag ofta. Sami var ehkä täveri musea särävi. Älki parakutaan seit sami musea käläsjoki. Ja ta kakasat sieltä sami musea. Ulop me leijatte samit eetsäpäsjöpsi äikadustut ja halttasit ja joodihit moitte sami musea. Ja nannetan pokti sami kultoura ja historia toutamusa ja moitte sami estottu ja identiteetä. Te museas järvi otsui ruuhtatari ja kulttuuri- ja ahpausdepartamentos ja tjohki koti tämpiri outolle suodi. Mutta tali paaput, nuppimaini suodi ruosujon, tusse puhtat njälje tjohdi kolmulle ei tämpiri, mutta lillekin jo tjohki juvun kotoiskollis polte kärsjoa ja teun puolimion lillekin tusse maitti puhut tämpiri protokollat. No, että mange suodi ilan olus mihkiä ja ferti älekit vasoltasi. Tee mange suodi. Tjohke kohti täviri ja SVD-museja säädävi, paraka kohti maittei museja huksema plaanajun. Tämä näin äiki ja osin plotsuoli viidelei louus, määri luvuja, että museja kaikki huksivat ehkä stalukalapani. Tälle maittei vasvistit leikki siirretyvun museja etnaami. Osin plotsuoli kuudelei louuskes. Norka ei se välttä määriäkki atte, tai kalakallat Päihkälysmuseo, mutta joka kysyä Säämin nationaalimuseo. Ja ei se välttämättä jollekin ruuhtatarjoa. Ja nu alkoi vaikin planeet huksit. Ja planeetan museo viesu huksima. Nu lei osin plotsuoli tisli kuottis te rahapun. Oda museo vissistä alkoalapani. Nu saattei Säämi voida ehkä täviirät. Vuesta Säämi museon avanossiin nurkkapelt. Ja vielä tasolossiin. Vuestas saamme kulttuuriasa osa, niin ikinä sikuassa ja lämmöisen asa huvun nurkkapälle. Monet äiki ja saamme voida ketä vedät museo Mossi, National Museo Statso. Oltal 2006 museo kuule kulttuuridepartamentin vuolle, mutta vas 2006 sotte samitikki haltsamme vuolle. Ja i 2006 SVD ostovui Osanku museoin, Kuadekenjukilisiljön ja Jaakkuvuonna Medesamme museoin. Nämä saattei ostos riittää tuotteen museat, vai mitä olet hotne, mutta olet ne vielä tuossa kuulla säämiä tai magasiina. Olet ne museas lähtöpäätöllä vihtattu täviä, maatinplottuva kova, oknuplott taalu- ja huksuhusa olokomuseas, kuhtaloji Pyyterokki musea etnaamis, kulttuurimuisto registreerimat, mahtelikin tahkoon outal, ohtsin plotsuoli, ohtsilöilouu, kaskamuttu,
Gör hållamat filmat ja olu iedä. Alla stöda pare ku aj puottai autnasi materiaalia täveri olop muita ja millä pare ku min digitaliseremi. Mutta tällä ei siirrä podcasta fäntä. Tjaksa pelle pespetti kuulit podcastai tämän piirrä ja maitti siirrä kuottais olop mui piirrä kertlä lämsön tiehällä tjasami verkä täveri historiai. Mutta täältä kalaka Osvald poetit. Te pesmoi hälystit mua soon la väsien. Saamme voida ketä verit historia. Puhdus poetin Osvald. Olo kiihtu. Täällä hui saamme koton säät poetit ja mai säät vähän muista sitten saamme voida ketä verit historia. Olu jo itun porekitäpä museas. Ja mun älikin ohtunut se oli kaksi kolma kiila ja ja kaikki te tuhansatsessa. Joo. Tällä mun heihtyn kaikkiin, että se on firma. Mutta taas te tänne museahistoria valikäkintä kolmaluiluovun ääjissä ja te osumplotsuuden kuudeluiluovuus maittelekke tuimmat tälle tuon vuoden teidät empotan pitää. No liinu, että saamalla mahalla skoulaa tai alkuvälihäntä kohtuu saamiin nuoraiskoulaa ja te tahtaan, eli ja tjohk tai täviri vähän tjimelti ja noot. Jotki maitte ei rahkaan, että käy käsä tjäjähusa ja jöki ja tälle kuulolla ja siis kohtikin tänne isko mun muihin touta kohtin tai muihti kohtin puolissa. Ja tällä skolalle mangil, kun lähtee museaa kärvä niitä, että täviri on malikin loppe tjohkin vuoden. Ja saamme Almahalaskoulusta siirtyä vaikka teikki vaan jäsenas. Ja ne on eli museoporukui. Muuta muistti alkoi peiviitä ja kot on eli muuta lei puhet museoi. No, elän tämän omaskal, kun tämän tauskal onkin ollut teus Finlanda. Jälkeen melti maitta ei ehkä maava projekta, johon mai museoille toimahan eri herää. Kaksi löi kohti, kiitä tälve komien veivöske, että tuottarvia suu voi ihme puolustan, mullekin melti tämän voi ihmeestä, kun puolustan tämän vielä suu. Tei hirsaimallekin kalkui, kun tuli jonnoville kiljalle tämän vältään puolust ja merkken numukallekin. Ja mii voi ihme, että minne varan kolmas kohtelema, että voi ihme, että en puolussa. Tuohon keinokehtsäjille tässä tehtävä svitsuu ja viitä saapuutte teikki villa. Te tiedän tietysti alkuvasta, niin te shataja virikki raavas ja mun nyt mun otsan tässä ja mun otsen. Ja otsan virittää, että astan tätä virikki mi kohtsutuhu ja faakonsulenta. Natka liian kommunaalikin teemme tälle jo joulusta, että paasis chajahus parkuollis vasta. Ja mun tehtäväs alkin jolkaiden hommaih tälle, että me oltiin tämän pitkämmässä pahjassa. Tälle tien jomnovle rahkaiden ei montri ja Iverjoksalle, mistä tähti paadalli, Fagalas paadalli muualle, ne tähti paadalli muu heive põrmus tänne taitalatsat pitkä pahjassa, ohta tšäjahusa. Tätä tien lahkai. Tässä oli melti Iverjoksa tämän hommassa. Piilimme määrätäli jo määrätuvun pari muuttui, että makkääri peräksä kaikille ne kuulemantrista ei kuulua siis nuotti tästä liian rövähtäälikin parkasta. Ja no mi viemis johtui parkkuudelle. Mutta ehkä tällaista vailuma itse ei ollut tinkot. Erinomaisesti sitten ruotasäämi, tavi ruotasäämi, se maitte ei maatasäämi pelti, eli kouluperäksi sama vailumis. Ja tälle varalle jo, olikin varaa parkaan, mä ette vohko, ei mä ette, mutta mä ette maan jo semmoinen säätiö voin vuotista kerran se touri, koska mun vaivilli, että mun oikein teivät, kähtsäli teivät säämi, täpä tavi säämi ruosa pelti, no mä teppä lyle koulutus ja teppä ja viite saapu johtit maitte ja luuleskoulu ja hemättäskoulu ja finäkin tämä maata säämi reis ja mullekin olusissa kaikki te vahkuu ja kähtsäli nohtsahti kerran
Det är där vi har en match till min svajl. Jag har en gavn börja mot det där vi har fett ni när man ska min hujer en match till det gässas. Mitä Det la? när gässas lähtelas, että no länk det bort koko vuotikalle ja lähtikin korjuvuun sitä nähkis. Ja nahkhuvikki tänne aivan patjel ja tjävihin ja ne pitjujiin tässä vuotaräippiliin kenttiuvun tohko vuolupella ja kalmaana ei samalla kai koko lenki onkin tjävi oli ja julki koska vuotaräippiä mutta tämä oli miljärjelmästä silleen tämä oli tosiaan nähkis korjuvun ja milliin ohtalla kai no lenki muuttuu ja nähkis rakkaat. No, että mä olikin ne väärin, mutta ei kaunaan, ne kalienaasta Tein kaimat ja vailla. Mutta olikin, teus mä häilän kaunu juon, te mun jahtsalin tinku, mä ei ole muina, että mä sähtelin kuorru, tai rahkali, tai toks tuon tämän lakkaan, mä olikin. Tähän leijää saamme ehkä tämän vedät lekeä nationala museja. Te jos tekee mi kokkai fatmassit olla säämi. No, no leijä. No leijä, ne leijä, että vaimilla te atmosfäärikillä mä itse tinkkaa, että ei täällä mä kuulee erakouluita, mä itse jos läpi minun kohdassa, mutta mä itse olen se saamen koulu. No mua tuu mielestä alkoi Irashat National Museum status, että minun museas muutat. No, mun ei tiedä, että on kalma, mun on kantan tahti. Mä oon ruo järjestelijä, että ajatellaan eri fäkstä, että tänne komuun Eräalmuina mä ei vaan ne alamudianne etsi National Museo ja mun mielestä kalle yksi sama puolissa on John, että saamme voi ehkä tämän vituolla etsi tienne hämiin on mulle ei tälle, mutta tämän sähtöisiä hän puolella mä ei tiedä. Oswald, mitä leituu vuosichaihus monen ton projektko Lipsmuseas? No jos on juuri sieltä liian vaasissa, mihin ohtalakka liian vuotiskaljelle, Tämä on mangel, kun kirkaimet tein, älkimet tein laas, että smavat tei tävri, mä eli rahkaan. Mä en mii atsimet oppe Oslo, se Norka National Museas, ja mä ittei, nää kien aaskal toppima pohti, ja mii rahka, tässä tjäjäusa, ja lii kärvis, tässä tjäjäus, missä kaksili Mutta joo, no oli, joo, kaksi oli kuulossa. Tuon tuttu, että siellä on monta tasa. Joo, oli, ja sitten me oli takkarassa, no kohti, kuulatsi ja kohti. Meillä vastaan takkar, koehtarikki alti tai päyti, ja oli takkarassa pleksiglasasta rahkata on, että se ei tule. Ja tapa on monttisesti leikki tälle puhuta, että lasi, että tuo ei maja liit rahkaan ja kohti ja visut. Ja muillekin tehtävässä, että meillä olko peltiin tehtiin glasa monterissa, millekin rahkaan takkerassa, on muutti minäkin kolmaa kihsälaan montera, millekin hänkä, eikä ties. Ja taisesti tehtiin, että smaavaan tuo jää chattimaan, että lasettaisiin, että no automerkka tehtiin kuffsit, smaavaa, no, tekkärmät, tarvitsuvuit. Kolme johtia ja Heikki on ja tänne. Tähän saatte monia johtia. Joo, tässä saatte johtia. Ne on leijä ei vielä opan asia, että voi johtia on. Ja alkuisi leijä, mitä olemme tänne alkuisi. Tromsa myös ei. Mangelko miiraa vai ne täppetään. Ja leijä, minun muistamme kuhpeli. Tromsa myös jäsi, mutta oli varmaan muuttunut. Muu ehkä shokkipäällinen. Ja te viitsyy voi tälle tappelette Chaehus. Njokchamano alkukehtsin toppe Tromsas. Ja niin minun rahkaan takkarissa johtin Chaehus taas. No, että takkar programma kuulee vaikkiin kalkai fitna. Ja alle kalkai vuotsin, että kaare saapunis koko minun Tromsas voimet niin Chaehus. Eli vähän tällä on rohpennan tsehjaus, mutta tälläkin kivitsinnän toppe Tromsas, ja on rohpennan tsehjaus, mä vaan hälystallan vessa alkus. Ja ne johtin viitä saaputtiiruni, ja toppe oli saama lahka, ja me olemme miettiin, että oli me olemme kaikki kolman päivä. Ja ne monemme viitä saaputtiin, ja tsehjaus on jälleväräk, ja jälleväräs arvitsijäyrä, ei, mutta joka mohkai. Ja joka maksaa arvitsia yle. Ja tiesa tälle mun lohpenne ja lillekin kuekti vahku joulusta niin tjäjäusan. Eli kaksi lytsiä ja tälvi.
Ja väldat olokomusea. Tämä kärräs joas. Tuslekin vada olo toimmat. Mutta chatman taasa. Ja tämän jo muistelihan, että lehtsit melte vieväsketti tuottastuvu fiebriidemis. Ja tsenkimis vada. Nää vähän, mutta kalliin aškalle jomnavlemi jäänä parkaan tsenkimä. Mutta ihmissä on muskin jankal noolu tahka musta aina kurakalle. Nän tsenkimis kalli. Mutta leki iera projekt tapa. Nä missä idä projekta miljen tämän päällekkäin rahkali, vätsin päällekkäin nohte, vette, piuturokki, miettä nohte, vätsolmut ja bilit, jöksai. Ja tien, tien lima jälle luokkakehtsäi oktsilö, että mihin ei enää parkoina. Ja tälläkki, missä ehkä skuulup läpä, no älki miettiä oktsilöis, oron muihti minun oli, vielä oktsilö okta. Vai villidaste että neljä lohkaide otti takar falalta gida hatta la melti missä vielä millä me gida plog hofta osi onna pihta chaja ja den kilvi har plog ja har vet hestan ja de la vimetan kilvi te mana pes kilvi ten ja de chok chok osatta ide ku bot fa skovli de li saini shattan tasia ja det är med att fast lagtan så in i hästan. Något det bästa är nytt mod uppsäker bara kul i hästan lagt. Ja det rachbot är så in i tjocka i hästan. Ja det säg lär vi med härse. Vad gäst ja det lär vi med det härse. Det är så in i männa. Ja mot och min lär vi lätt. Och det låg i ganska härse med säggot. Ja gå hela kärkan den härse med te läbime talle kode koik tässä on niitä te millä me talle on raatjakisti sunni ja tsek tässä stävrä ja tällä me stävrä tästä sunni mä näen parolai ja te lima jakkarossa te kähtsälitte chaihi tää smavatalous toimma ja otsaike toimma ilma lekki ofta smavatalous numma ja mo sunni kilvi ja mo lääkki ja mo lai viita saapte raajai tässä chio tätä arvoshowikki tälle viikko siviha pohti siisa ja vai pirki on meille pahin tälle ja leo ei vielä mai muhtu minne mutta vielä menestu vaan no pulsa että minä kymmet voi uutti suuni ja mä nähkali kietsoitju te suu mahsu te suuni otse no että tätä sähte tän rahtia tän ruuvaakkeras oksas se oktsas skolakassi, klassakassi, sähtä tämän kevahit mangilus, kun mulikti leirskooli, tai mahka skolatouli. Mutta tämä ei ole taiman, no mun mielestä juurtsan. Ei kautta asti. Näin hyvätti se, vaikutti se suunni, kun täyvälässä oli, mutta tehtävässä kaikki suunni, jopa kevahke, sivihita, jenas siilu ja rynpallat. Mutta tälle puoli jäykin lihkää suojitni. Joo, tälle johtaa lakkaa jo liivaa, että on lakkaa jäykin. Että mä näppäin se vain, että mulla tehtiin homma ja sitten mua lääkkien toimia ja tehtiin toimia, mutta kuulee, että mä oon täällä olisi homma. Joo, ja tässä on vielä oikein projekta, mutta leitä hehkikeä vähän. No, tämä oli noin, että me varallimme tämän hehkeen, maittain chaihin mua. Kevahuvuista, kun alkaa vähän voihin, että se on niin stävrästä. Toki kostaa, että se on niille, kun alkaa rektua tai voihin. Täällä oli hehki, millä chatne on reaala ja se on niin heksissä ja tuolla muille, että se on niin chaukalla, kun sä vähän koski. Nuotti, että on ollut huist pöydä kuormia, kun nannuset ja vuodessakin tulemaan hehkiä, niin jälkeen, sähtötte naalit tuolle muuhta vihtoisat kiilusas kuormi hehkala ja suikin vielä kuhtoisat ja kun olikin killiltä almalahkai tuolle muuhta ja tuohon saakka sävää ei koski. Ja hästä näksi tämän kiasikin? Ja oli mihki kuormi hästi vihto kuhtoisat kiilu. Kannan tänne manna vihki kuossa. Tänne luettareikki oli tehtävä se hoppas, siis kaltat ka lähti, missä tahkalla se räksi. Minun oloko museo digitaala ofilats vappu siis, lähti kovat, just sen projektissa, että
Min kuldelekt just perusti det här lite och ägnet där. Både sporten och lokomose är gärst min digitala applikationer. Min podcast räittu era episodas. Piesä pet kullat mun Osvaldin saastalla vaan rumpui tjaehusa pirra. Tän tjaehusa Osvald lei kuottaisis. Ja ärret era muistelet ne maittai Anders Paulsna Paulante rumpu pirra. Meillä saamme varehka tämän verion. Mutta onnäsi, mua Osvaldin kiite, min kuldalenki ja mikulallat. Na le la le lo lo le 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 la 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 na le la le lo